jotenkin häiritsevää, kun ei tiedä kuka milloinkin oven takana pimpottaa. Yleensä se on Keke. Yleensä aukeaa ovet kahvasta. Hankin tällaisen sirun ja tyylikkään elektronisen ovisilmän. Tää on helppo asentaa. Ensin katsoo merkin maidon ja kauraleivän välissä. Sen jälkeen otetaan pora. Meikäläisen vakaalla kädellä meni kerralla suoraan. Ja tää kiinnike kiinnittyy näppärästi tarralla. Laitetaan tää kameran kaapeli ovesta läpi ja tuubi toiselta puolelta. Noin. Ja sitten vaan kierretetään kiinni. Ja näin. Kamera on paikoillaan. Piuha kiinni. Pekotin napsautetaan paikalleen. Ja vielä yksi ruutu kiinni. Noin. Eikö ole hieno? Sitten vaan patteri. Ja testaa vaan. Keke! Viittikö nostaa ton vissykorin sisään? Vissy! Ei häiritse pimputtelu läheskään niin paljon enää.